teet siellä? Tverkkaat. Mitä sä hait sieltä? Pissa. Miksi? Koska se on terveellistä. Syöt sä sellaista? Murkkujen joo. Ai en sanokaan. Ai mukkujen. Miksi sä oot vihainen? Kerro. Ei toi ollut keskisormi, turha yrittää. No toi on. Kisu, mä pistän tän YouTubeen. Et varmana. Pistän. Kato nyt tässä kuvaa. Tässä kuvaa. Hei, kato kamera. Älä yritä. Siis jos tää on 100 puhelin. Jos tää olisi tippuun, saisit ostaa Aivan kumisee. Mit? Ei mitään, mä sanon mitä. Mitä? OMG! Mikä toi musta juttu? Murkkupesä. Onks noi kaikki murhaisia? On. Tästä tulee puolet luontovideo. Tuju siitä alte murhaises. Ants. Mulla näkyy Peppu. Äs. Pisutkaa. Mitä sä teet niinku nyt? Otan itse pisua. Hei pitää. Ja miksi sä oot ollut niin vihainen ennen kuin mä aloitin kuvata tätä videoa? Hei, siis näytä nyt ne huulimerkit. Joku osaa ehkä lukea huulilta. Joo. Noin! Noin! Onko hyvää? Nyt mä jatkoin, koska toi sun säätös on aika... Tää menee sit mun täs puhelimeen. No ei edes mennyt. Menis. Mursu. Katsokaa. Ja kukas ne on sinne heittänyt? Anniina! Ja kukas se on? Meidän luokoon. Ois on murkupumpi latta. Mikä? Teidän luokan mursu. Meidän luokko Anniina. Esitikö se taas jotain John Cenaa? Onks nähnyt ristoläppöjä ja yöhaukkaa? Tverkkaaks sä? Siis mä palkkaan sut tverkkaajaksi vaikka johonkin ABClle. Tää menee niin tupee. Läppä. Ei ole. Miksi mä muuten kuvaisin? Mä oon ammatiltani tubettaja. Joo. Tällä hetkellä. Ennen kuin mä oon K18. Niin, ja sit kun toi on K16, niin se alkaa pelaa CS. Hei, Viisa. Tossa tuo pieni rotko. Mä melkein joskus meidän taksi ajo sinne! Tajuut sä Hei, mä taisin just löytää jotain 100 miljoonaa euroa arvosta. Mitä se on? Tästä saa 15. Tästä saa 15 senttiä. Joo. Kato. Oisko kantteer? Ei